Tervetuloa tähän uuteen uutistudioomme. Ensimmäinen lähetyksemme keskittyy eilisiin eurovaaleihin. Kokoomus oli eurovaalien voittaja, mutta vasemmistoliiton Li Andersson keräsi ennennäkemättömän äänissä. Sanoin, että mä oon aivan shokissa edelleen, mutta tää on aivan siis valtavan upea tulos. Eurovaalien suurimmat mullistukset koettiin Ranskassa. Tulos johtaa ennenaikaisiin parlamenttivaaleihin. Epävakainen sää jatkuu koko maassa. Uutisista hyvää iltaa. EU-vaalien voittaja Suomessa on kokoomus. Puolue sai lähes 25% kaikista äänistä ja 4 edustajaa europarlamenttiin, eli 1 enemmän kuin sillä on nyt. Vasemmiston Li Andersson oli Matti Huutonen. Suomen säähän vaikuttaa edelleen hyvin laaja matalapaineen alue ja tuon matalapaineen myötä sitten sää jatkuu meillä hyvinkin epävakaisena ja sade- ja Näin on uusi uutisilmeemme käynnistynyt. Seuraava pidempi lähetys tuttuun tapaan kello 20.30. Näkemiin.